Morjesta. Taistelusko täällä taas? Ja tänään me aiotaan katsoa pari replaytä. Joten eiköhän aloiteta. Mennään samoin replayhin. Tää taistelu on Häägaria vastaan. Niin, eiköhän katsota. Kaientti oikeeseen alakulmaan niin kuin aina. Se pistää Goblinhatin sen omaan kulmaan. Mä pistän barbaarit ja Minion Hordin. Se pistää arvovit Minion Hordia vastaan, että mä lähetän sinne Hogriderin. Se on aikamoinen joukko tyyppää, mutta mä saan kumminkin tehottua torniin ja saan ihan kuin Hogrider jättää vaan matkaan. Se yrittää puolustaa. Tää oli vähän tiukempi peli sitten, että se pisti toisen Goblinhatin siihen viereen ja tää oli kyllä aika tiukka matsi, että mä pistin Kaientin ja heitä arrolit noitten skeletoneiden päälle. Kaientti saa tehtyä vähän damagea tohon torniin ja se on ihan jees. Tää pelaa enemmän defenseä kuin hyökkäystä nyt. Huomaa. Se on saanut nyt tehtyä vähitellen tohon mun torniin vähän damagea ja tässä kohtaa mä aloin pelaa enemmän defenseä. Barbaarit ja sit se yrittää päästä näistä barbaareista ohi ja mä ajattelin, että mä lähden hyökkään, jos samoin tein. Mulla ei ole arveita, niin mä päätin pistää vaan musketiirin tonne. Heitin arvit vähän huonosti, mutta ei siinä mitään. Koska matsia on enää jäljellä 45 sekuntia. Nyt se pistää Kaientin mun kaikkea vastaan ja mä pistän Minion Hordin ja Hogriderin. Se pistää arvit. Menee huonosti. Siinä on paljon tyyppejä. Mä pistän musketiiri just hyvään aikaan. Sitten mä pistän sinne Hogriderin ja se pelasti nyt tässä. Se oli tosi tiukka matsi. 1-0. Joo, eiköhän jatketa sit seuraavaan. Nähdään sit siinä. Joo, tässä on toinen matsi. Missä mä taistelen vähän vastaan, jolla on Wizardi muun muassa. Aika paha. Pistin Kaientin niinku normaalisti oikein alakulma. Se heittää Hogriderin ja Goblin Barrelin. Mä pistän Skeleton Army. Se heittää arvit, mut se ei ihan kerkeä tuhoamaan. Sitten mä pistän Hogriderin ja Minion Hordin. Saan yhden tornin. Sitten mä alan pistän musketiiria ja tajun, että sillä on Wizardi, mutta se meni aika nopeasti. Sitten mä pistän barbaarit, jotka taistelee barbaareja vastaan. Sitten mä pistän prinssi. Sitten se taisi löytää vitsiä vastaan, mutta ei saa sitä ihan. Arvot meni huonosti, kun ei osunut ton vitsiä.
Se heittää Goblin Barrelin tonne taakse. Mutta mun toi torni saa tuhottua sen. Sitten mä pistän Skeleton Armin se Hog Rideria vastaan. Se saa multa yhden tornin. Mut se ei haittaa. Koska mä alan pistää vastahyökkäystä. Mä lähetän Giantiin, se pistää Minion Hordin. Mä pistän siihen Musketiiri. Ei kun mä pistän Barbaarit. Joo. Mä pistän Barbaarit ja Musketiiri. Sitten mä pistän Minion Hordin Wizardia vastaan. Ja me saadaan 1 torni tehottua. Helppo 3 tähteä. Ei mitään. Ja nyt on aika tehdä se live-hyökkäys tällä dekillä. Eiköhän lähetä. Level 6. Visitor. Ai. Tulee paha. On pakko pistää. Joo, nyt pistää tonne. Nyt lähtee tämmönen taktiikka, en oo kokeillut ennen yrittää. Kyllä tälläkin varmaan torni tulee. Hyvä. Ei kerännyt pistää hyvin oikein tätä Skeleton Armia. Taitaa tulla heti 3 tähteä. Eli siinä Hog Rideri. Ja sieltä tuli 30. Helppo 3-0 voitto. Joo. Ei siinä. Se olisi sit varmaan moikka.